Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousiammuntakanavan pariin. Tänään ammutaan vähän tämmösiä Flying Archerin Toxic Broadheadeja ja katsotaan vähän, että kuinka tarkkoja nämä on, pitääkö nämä jotain omituista ääntä ja sitten kuinka nämä läpäisee tommosen senttisen vesivaneerilevyn. Eli toisin sanoen tuhotaan nyt yksi kärki ihan huvikseen tässä. Näitä nyt on pari ylimääräistä, ei niin haittaa. Nämä on ihan mielenkiintoisia kärkiä ja Toxic tulee tosiaan tästä, että kun nuoli leikkurikärkineen tekee tämmösen niin kuin biojätteen merkin ja se on siitä sitten se nimi tälle nuolelle ja tää nuolen kärjen suunnittelija on tosiaan suunnitellut enemmänkin näitä nuolia, että tää ei ole hänen ensimmäinen suunnittelemansa nuolen kärki ja näitähän saa AA-metsästykseltä Porista 48 euro hintaan 3 kappaletta ja näihin saa erikseen näitä kärkiä, eli tää toimii niin, että kun tämä luuporakärki irrotetaan tästä näin, se lähtee nätisti irti, niin nämä terät lähtee sitten no, en nyt ala tässä näitä repimään irti, koska ne on aika tiukkaan kantaantunut tuonne ja nämä on tosiaan partaveitsen teräviä, niin haluan pitää sormet vielä vähän aikaa ampumaan kunnossa, mutta tosiaan niin nämä terät on vaihdettavissa täällä. Näitä saa niin kuin erikseen tilattua ihan niin kuin huokeaan hintaan, olikohan 15-20 euroa sarja. Ja 3 kappaletta teriä menee yhteen kärkeen. Mutta eiköhän aleta ampumaan taulua, niin katsotaan ensimmäisenä vaikka tämmöisellä maksimaali 350 hiilikuitunuolella, että kuinka tarkkoja nämä on tälleen 30 metristä. Siirrytäänpä tuonne taulun puolelle ihmettelemään. No niin, elikkäs pienen tähtäimen säädön ja muutaman testilaukauksen jälkeen niin me ollaan saatu suhteellisen lähelle keskipistettä tää, mutta nämä terät näköjään hieman heittää nämä leikkurikädet niin alas ja vasemmalle. Mä luulen, että pienellä tähtäimen säädöllä saatettaisiin saa se kohilleen, että mä tosiaan ammuin aikaisemmin tänään 2 laukausta ja totesin, että se menee vasemmalle ja sitten siirsin tähtäintä sen mukaisesti ja niin kuin huomataan, niin ollaan päästy yhden tähtäimen siirron jälkeen jo todella lähelle keskipistettä, eli osumapinta on hyvin tasainen, osuu hyvin samaan nippuun koko ajan ja ei mitään ongelmaa ja niin kuin näette, niin tekee aika ilkeän näköisiä reikiä, tämmösiä apilan muotoisia reikiä. Siksi itse tykkään tästä metästyskäreestä. Tämä on todella hyvä pienen kokoisen ja tarkkuutensa vuoksi niin tähän leikkuupinta-alaan nähden. Mä oon ihan tyytyväinen näihin kyseisiin kärkiin tässä näin. Että siirrytään seuraavaksi tuonne takapuolelle katsomaan vähän, että kuinka pitkälle se meni lävite tämmöisestä. Onko tää nyt 20 vai 30 sentin välillä olevasta laminoidusta eri muovimateriaaleista rakennetusta jousitaustasta. No niin, ja sehän osui 30 metristä 3 laukauksen jälkeen ihan nätisti jo aika keskelle. Ja mä oon itse suhteellisen tyytyväinen tähän, että ne on näinkin helppo tuunata ja säätää. Tosiaan haluaisin vielä huomauttaa, että nuo nuolet, millä me ammuttiin näitä nyt tuohon tauluun, niin on näitä maksimaaliin 350 nuolia, joita minä en ole millään tavalla niin sanotusti nuoli tuunannut, eli insertin paikkoja ei ole tasoitettu, kärkien paikkoja ei ole tasoitettu, niitä ei ole lyhennetty oikeaan mittaan, eikä millään tavalla muutenkaan katsottu, että niin kuin miten etupainoisia ne nuolet on.
joten tuota noin, niin sekin saattaa vaikuttaa jonkin verran tähän lopputulokseen, mutta tuota, nyt vaihdetaan nuolta ja ammutaan noin sentin paksuseen vesivaneeriin ja katsotaan, että miten tämä kärki kestää, minkälainen läpäisy sillä on ja miten se kestää semmoista murjomista. Ja nuolanahan me käytetään tuota tämmöistä vanhaa uskollista Eastonin FMJtä, 340 nuoli ja tuota noin 11,3 grainia per tuuma on painoa, tämä on täyspitkä. Ja tuota, koitetaan, että millä tavalla saadaan tuota nuoli uppoamaan, minkälaista tuhoa saadaan aikaiseksi. Mennäänhän kahtomaan. No niin, elikkäs tota, sehän tärähti siihen ja tuota, itse asiassa minä olen aika yllättynyt, että kuinka hyvin tämä läpäsi tuota, tämä nuoli, tämmöisen vesivaneeri. Tämä meni läpi asti, kyllä, ja tuota noin, niin teki hyvän reijän tähän näin, ja kärki ja terät näkyy toisella puolella jo ihan hyvin lävite, että niin kuin sanotaanko, että jos oltaisiin ammuttu vähän lähempää kuin 20 metristä, niin tämä olisi surahtanut lävite, että tuota noin, niin hulina käy. Mutta nyt ammutaan 20 metristä, koska se on yleensä niin kuin ihmisillä semmoinen normaali tuota noin, niin laukaisu, kaatolaukaisumatka. 30 on joillakin tuota noin myös, ja sen takia tarkkuus ammuttiin 30 ja läpäisykyky 20. Ja tällä vesivaneerilla yritetään simuloida tuommoista villisian tai sitten tuota peuran tuota kautta kauriin tuota lapaluuta, joka on yleensä se tuota noin niin tappavinta osumaa haettaessa, niin se kohta, mihin se sitten tökkää, jos tökkää se nuoli. Ja tämmöisellä painavalla nuolella niin saatiin ihan hyvä läpäisykyky. Että syy, miksi käytän tätä Eastonin Full Metal Jackettia, niin on se, että koska mä tiedän, että tuolla tuota noin niin 350 maksimalilla niin tuota nuoli menisi rikki ja sitten tuota noin niin läpäisykyky ei olisi läheskään yhtä hyvää. Ja ilmeisesti tuota pyörimisen voimasta niin meillä tapahtui täällä tämmöinen pienimuotoinen irtoaminen. Onko meillä insertti vielä? Insertti on kunnossa. Onko meillä vielä nuoli suora? Nuolikin vaikuttaisi olevan vielä suora. No, eiköhän seuraavaksi katsota, että tuota noin, niin miten hyvin se meni lävitä tuolta toiselta puolelta. Ja minkälainen jälki saatiin tänne etupuolelle. No niin, nyt mä tota sain käreen irti, jouduin tosissaan vasaroimaan tämmöisellä retkikirveellä tämän tätä käden puolelta irti, koska tota, kuten arvata saattaa, niin se juuttuu aika tiukkaan tuohon vesivaneeriin, mutta no, rikkihän se meni sitten siinä hakaatessa, mutta ennen sitä niin ihan täysin uusiokäyttöinen terä kyllä, että niinku hieman tuota noin leveeni nämä tuota noin välit tässä leikkuuosiossa, mutta se on näissä ihan normaalia ja tosiaan kärki meni vähän lyttyyn, kun jouduin hakkaamaan sitä kirveellä. Mutta tuota, aini ja sitten katkesi tämä alaosa tästä poikki kanssa, kun hakkasin sitä kirveellä siitä, että saisi vähän nytkyteltyä sitä, niin sehän napsahti poikki. Mutta tuota noin, niin miettikää sitä, että jos puusta jää tuolla tavalla palasia ja tosiaan reikä, mikä saatiin aikaiseksi, niin on tuota noin suurin piirtein tuon näköinen, niin
tuon näköinen, niin se on aika hurja kärki. Se on todella hurja kärki ja se lentää hyvin ja tosiaan nämä terät nyt tässä aukeaa, se on yleinen ongelma näissä, mutta näihin onneksi saa vaihtoteriä, ne on hyvin helppo vaihtaa ja tosiaan tämä on osuma niin 20 metristä senttiseen vesivoneeriin. Ja jos se tämän osuman kestää tälleen särkymättä tämän enempää ja vielä minun kirveellä vasaroinnit siihen päälle, niin mä uskaltaisin kyllä ottaa tämän terän mukaan ihan täysin tuonne mettäreissuillekin. Niin kuin olen tässä jo vähän aikaa muillekin sanonut, että tämä on ihan hyvä kärki ja tästä kuulee paljon pahaa, mutta tämä ei todellakaan ole niin paha, mitä kaikki aina sitten sanoo. Ja ei muuta. AA Production and Marketing Pori AA Metsästyksen liikkeestä, niin näitä nyt saa tosiaan vähän alle 50 hintaan 3 kappaletta. Ja nämä on hyviä kärkiä, mä suosittelen kokeilemaan näitä. Ja nämä on ihan mielenkiintoisia ampua. Moni sanoo, että nämä pitää kovaa ääntä, kun nämä tulee, mutta mä jätän tuohon videolle sen laukaisuvaiheen vähän niin kuin kovemmalle äänenvoimakkuudelle kuulokekäyttäjille, mutta varoitus siitä sitten, niin hyvä, se on hieno näin jälkikäteen sanoa. No, hällä väliä, niin jätän äänen vähän kovemmalle, niin kuuletteko te mitään niin kuin ääntä, kun tää lentää kohti sitä vaneerilevyä, koska mä en itse kuule, että tää pitäisi mitään erityisempää ääntä. Itse asiassa minun mielestä tää vähän jopa hiljentää sulkien pitämää ääntä aerodynamiikkansa takia, ja sekin on semmoinen juttu, mitä mä oon tässä miettinyt, että onko se tosiaan sitten, että pitääkö se kohteen päässä jotain enempää ääntä, mitä viheltääkö se esimerkiksi. Mutta täällä on pirun kuuma ja viimeisiä hienoja kesäpäiviä, kesäviikkoja tässä vietellään ja ei muuta kuin kiitoksia taas, kun katsoitte vaan tämän jakson, jaksoitte katsoa loppuun ja minun jarinoita ja horinoita taas kuunnella ja ei kai tässä mitään muuta kuin seuraavaan videoon ja seuraavaan kertaan. Se on moro!